Lihakoulusta, moi. Tänään puhutaan sitten vähän erilaisista lihoista. Meillä on täällä paisteja, tässä on filettä ja käydään niiden käsittelyä vähän läpi ja puhutaan, mihin käyttötarkoituksena näitä voidaan käyttää. Tässä oikealla puolella mulla on heti sisäpaisti, jota aika usein käytetään niin kuin kokonaisena paistettavana. Paljon myöskin leikkaillaan erilaisia palamuotoja, on ne kuutioita, viipaleita, ihan mitä tahansa. Sitten ehkä semmoinen juhlapyhän paisti, paahtopaisti. Tässä kannattaa muistaa, että tässä on niin kuin keskellä, tämä kääntyy vähän, tämä syyrakenne. Eli toinen syy menee niin kuin näin päin ja toinen kääntyy sitten taas näin päin. Se kannattaa muistaa, kun sitä lähdetään viipaloimaan, mutta erittäin murea, hyvälaatuinen liha. Sitten meillä on ulkofile, josta otetaan vaan kalvo pois ja sen jälkeen leikataan paloiksi tai sitten kypsennetään kokonaisena. Ja täältä löytyy sitten vielä entrecote, erittäin herkullinen hyvä pihviliha, josta voi leikata viipaleita ja paistaa tai sitten ihan paistaa kokonaisena. Se on se herkullisina mehukkain, koska sitä rasvaa on siellä kaikkein eniten. Nyt mä näytän teille tästä sisäpaistista pienen vinkin. Tästä pinnasta otetaan kalvot pois. Täällä on päässä tämmöiset pienet kalvot. Niitä ei paljon tarvitse poistaa, mutta aina tuo veitsen kärki tuonne kalvon alle. Pidätte kalvosta kiinni ja sitten siitä vaan irrotatte, niin se lähtee mukavasti. Yleensä voisi sanoa näin, että näitä kalvoja poistetaan vähän niin kuin turhankin paljon. Tämmöiset kiinteät, kovat kalvot, nämä kannattaa ottaa pois. Mutta pienet rasvat voi aina jättää, niitä tarvitsee ottaa ollenkaan pois. Täältä taustapuolelta samalla tavalla. Otetaan tämä kiinteä, tiukka kalvo irti. Koska näiden ominaisuus on myös se, että se vähän kypsennyksessä kutistuu ja se liha ei pääse niinku rauhassa kypsymään. Ja tällä tavalla te voitte tehdä nyt mukavia tämmöisiä lihakääryleitä. Ensin leikataan pituussyin tänne reilu palanen tästä paistista, jonka jälkeen sitten poikkisyin viipaleita. Ja sitten kaivatte sieltä kaapista lihanuijan tai jonkun vastaavan, millä te voitte kevyesti painaa näitä vähän. Hyvä liha voi ihan tälle kevyesti nyrkelläkin. Ja sitten tänne voi ottaa erilaisia täytteitä. Se voi olla juustoa, pekonia, mitä tahansa, jonka jälkeen sitten lähdette rullaamaan. Hammastikulla kiinni, ruskistatte ja pistätte pataan kypsymään. Sitten vielä pieni vinkki tähän entrecote-lihaan. Eli täällä sisällä on aina tämmöinen vahva, puhutaan rasvanapista, joka tekee sen mehukkuuden siihen lihaan. Tästä kun leikataan viipaleita ennen grillaamista, niin täytyy muistaa pienet asiat. Toinen on se, että me avataan täältä pieni kalvo ja samoin täältä toiselta puolelta tästä kalvo poikki, jolloin se tekee sen, että liha pysyy suoraan, kun sitä lähdetään paistamaan. On sitten grilli tai paistinpannu, jossa kypsennys tapahtuu. Tärkeä pieni vinkki, mikä kannattaa muistaa. Näiden herkullisten lihojen lisäksi kannattaa muistaa lavat, etuselät, potkat, josta tehdään niitä herkullisia pitkään haudutettuja ruokia. Lihakoulu kiittää, nähdään jälleen uusien teemojen parissa.